Tässä meidän 3,1 metriä korkeassa robotissa on 50 sähkömoottoria ja 20 metriä ledinauhaa. Nämä moottorit ja ledinauhat kytkeytyy itse koodattaviin mikrokontrollereihin, joiden avulla niille voidaan antaa käskyjä. Nämä puoli sataa moottoria ohjaavat erilaisia luukkuja ja rekvisiittiaseita. Meidän robotin aivoina toimii Raspberry Pi -tietokone, joka käskyttää 11 mikrokontrolleria. Puhelimella me voidaan tätä robottia liikuttaa ja vastaavasti näiden ledinauhojen väriä vaihtaa. Tällä hetkellä robotille on koodattu 3 erilaista tilaa, niin sanottu standby mode, jossa kaikki luukut on kiinni, aseet piilossa ja väri sininen. 2 muuta tilaa ovat niin sanottu battle mode, jossa kaikki luukut avataan, aseet otetaan esille, väri vaihdetaan joko punaiseksi tai vihreäksi. Myös robotin pään kääntymistä pystytään ohjaamaan puhelimesta. Kuluneen 10,5 kuukauden aikana on tietysti herännyt paljon jatkokehitysajatuksia ja suunnitelmia. Katsotaan, mihin niiden kanssa edetään, kunhan ensin hetki levähdetään.